Ennen me oltiin lauluyhtyeen Munaton, mutta sitten me huomattiin, että Nissellähän on ihan selkeät munat. Hei Nisse, sä oot voittaja! Let's go! Pojat, Hei, näytä helikopteri! Helikopteri! Hei, eikö meidän pitäis laulaakin jotakin minulla? Lauluyhtye porvarisia, niin! Joo, mutta mikä on fiilis? Mikä siellä on fiilis? Millä me Hei, mulla on visio, mulla on siis tahdon olla sulle hyvin hellaa! Vähänkö lällyy? Hei! Buu! Keksitään. Millä fiiliksellä? Hei! Mä tiedän! No. Hei! Huomenta Suomi hyvin pyyhkii. Raha on ja rove vaikeroi. Köyhät työttömät, kurjuuttansa nyytkii. Tee sen minkä porvari vain. Tee sen minkä porvari vain. Tee sen minkä porvari vain. Tee sen minkä porvari vain Rasta mango. Tulen tuolta kaukaa. Kaiken en jaksa odottaa. On energiaa levätä ennen hauraa. Niin hyvin vettä melkein nolottaa. MC Nisse beatboxina tähän väliin. Vähän freestylaa. Hei. Toiset nukkuu vuoteissaan. Usvaa putkeen panen vaan. Näppis laulaa, ääni on se työn. Monen vetää niin kuin viimeistään. Tutun konsultin mä näen. Ja sen kaviaari syön. Vitsi, että on siistiä olla oikeistolainen voittaja! Missä? Sä ootkin sellainen äärioikeistolainen. Joo, tosi hyvä vitsi. Tosi korrekti. Hei, on mulla yksi toinenkin tosi hyvä juttu. Tietääks yleisö, että miten natsibändi soittaa? Tietääks kukaan? Ei! Hei, no me näytetään. Rummut! Pelskö, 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 pelskö. Bassa! Kitara! Niin, jos siellä yleisössä on juutalaisia tai muita arabeja, niin toi oli ihan vitsi vaan. Et ihan peace, samassa veneessä ollaan, yhteen hiileen puhalletaan, ruiskukka kasvuun. Niin, ja kaikkihan tietää, että meidän kaikkien rakastama oppi-isä ja supersiisti porvari Benkku Zyskowicz. Benkku on Jutsku ja Benkku, you always be here. Benkku. Niin. Ja meidän kaikkien onneksi niin Benkku lähtee vielä ehdolle, elikkä jos täällä on kansalaisia pääkaupunkiseudulta, niin muistakaa Benkun numero lappuun, leima päälle, lappuboksiin. Yes. Hei, nyt vedetään Benkulle! Joo. Benkulle!
aina. Ilman sua oltais luusereita. Hei tuuthan takaisin, hei tuuthan takaisin, hei tuuthan takaisin. Hei, Ise! Mattias, mikä sulla on? Mä en oikein tiedä, mutta kun musta tuntuu, että musta ei ole semmoista normaalia kokoomusenergiaa. Mä oon niinku 110% tuloskunnossa. Mä tiedän. Sä oot masentunut. Mä luin siitä Kauppalehdestä. Masentunut? Voi hyvänen aika, voiko siihen kuolla? Hölmö, ei voi. Sun täytyy ottaa ittees niskasta kiinni ja ristäytyä. Kokeile. Näin. Joo, pikki. Joo, heti parani kyllä. Yes, Benku, yes. Nisse, uutta beatboxia. Nisse, hei. Oletteko te huomannut, että tuolla kadulla on sellaisia rumia ja likaisia tyyppejä? Ja ne kattoo mua ja mun Mersuun silleen pahasti. Ne on köyhiä. Köyhiä? Mut miksi? Kun ne on työttömiä hepsee. Työttömiä, mut miksi? No koska ne on laiskoja, ne on vasemmistolaisia ja ne on demareita. Eiköhän musta voi tulla sellaista. Tai musta. Mä oon pankkilainen ja Mersu ja osakesaapu. Mua pelottaa, et kurssit laskee. En rahaa saa ja loppuu katteet. En halua olla sossupummi. Mua pelottaa. Koita. Mitä mun Mersun käy? Jos yrität vaan, etkä lannistu, sä kaiken saat enemmän. Jos yrität vaan, sä kyllä voimistut. Et nälkää tuu näkemään, susta on paljon parempaan. Jos sä yrität vaan. Ai jos mä yritän vaan. Niin. Ai jos mä yritän vaan. Niin. Ai jos mä yritän vaan. Niin. Ai jos sä yrität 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 vaan. Just. Pari kuuluttaa.